Joo. Ihan ok. Joo. Äiti. Evelina on mun paras. Tai oli. Sori, mä haluun nyt mennä nukkumaan. Joo. Okei. Moikka. Sä näet mut. Missä vaiheessa mä nukahdin? Onks tää unta? Oi ei, mä en kestä. Mitä? Sä olet kuollut! Mitäs teet? Mä nukun! Anni? Hyvää yötä. Oi ei, mä puhun hallusinaatiolle. Kivaa ja loistavaa. Mä tiesin, että mä sekoan. Et sä oot sekasin. Tai siis oot sä aina vähän ollut, mut siis et saa sen enempää sekaisin nyt kuin ennenkään. Anni. Mä en halua olla kuollut. Miksi mä oon täällä? Niinpä, mene pois! Minne? No sinne mistä tulitkin. Mut en mä tiedä mistä mä tulin. Muista vaan, että... Ja sit mä olin yhtäkkiä täällä. En halua olla kuollut. Miksi mun piti kuolla? En mä tiedä. Mulla on ikävä sua. Niin mullakin sua. Mut nyt mä oon tässä. Mä en usko kummituksiin. No en mäkään. Paras kaveri kuoli ja nyt mä näen näkyjä. En mä ole näky. Mä myötä. Voitko sä pistää telkkarin päälle, kun mä en pysty? Mitä tässä mehussa oikein on? Mitä sä teet? Mä olen haamu enkä hikka. Voidaanko me tehdä jotain hauskaa? Jätä mut rauhaan! Mut mä en tiedä mitä mun pitää tehdä. Mä en tiedä miksi mä oon täällä. Sun pitää auttaa mua. Miten mä sua muka voin auttaa? Mene pois! Ai sä tiedät! Nyt mä käsin. On sun kaikki hyvin? Muut ei varmaan näe mua. Anteeksi hirveesti, mulla kesti hetken tajuta. Kato, kaikki on ihan hyvin. Mulla on handsfree kuuluke korvassa. Mut se putos. Mun pitää etsiä se. Sä ajattelin, että sä oot ihan hullu. No mä olen. Telkkari päälle. No jotenkin vaikea uskoa, että sä olisit oikeesti siinä. No olen, pistä telkkari päälle. Ehkä mä oon oikeesti sekasin, mun pitäisi varmaan mennä lääkäriin. Evelina! Yes. Mitä sä teet? En tiedä. Okei. Sun naapuri tulee kohta pyytämään kupin sokeria. Mitä?
Ai hei taas, voisiko sulla antaa kuppi sokeria? Mitä? Ai joo, tuu vaan sisälle, mä haen. Paljonko sä tarvit? 2 desiä. No siinä olis. Kiitos. No? Mitä no? Mä sanoin. Mitä? Mä sanoin, että se tulee pyytämään sokeria. Mä käskin sitä tulemaan. Mä olen oikeasti tässä. No voi olla ihan hyvin sattumaakin. Okei. Moi. Mä tarvitsisin myös 2 kananmunaa. Mä kyllä maksan ne. Ei mulla ole ehkä kukkaraa mukana, mutta mä kyllä maksan myöhemmin. Ok. Uskotko jo? No, en. Anteeksi, että häiritsen, mutta tarvitsen vielä yhden rumelinin. Mikä se on? En tiedä. Se on sitrushedelmä. Mitä? Anteeksi. Mitä tapahtui? Hei, ei ole reilu sekoittaa toisten päätä. No, mutta ei ainakaan ollut sattumaan. Mitä? Siis sattuiko teitä päähän? Ei. Tarvitsetteko uuden kananmunan? Ei kiitos. Uskotko jo? No, kyllä mä uskoin ne sokerin kohdalla. Miksi sä sit sanoit, että et sä usko? Haluaisin nähdä, mitä sä keksit seuraavaksi. Pistä telkkari päälle. Nyt mulla on ikuisesti hammasraudat. Ja mun naama on ihan täynnä finnejä. Mä oon joku pizzanaama, nyörittiin kummitus. Ainakin mä näytän pelottavalta. Miksi sä palasit takaisin kummituksena? En mä tiedä. Eikö yleensä palata takaisin, jos jää jotain kesken? Että mitä sulla jäi kesken? En mä tiedä. Elämä. Kaikki. Aiotko sä tehdä jotain erityistä? Jotain, mikä jäi sun kesken? En mä tiedä. No tiedät. Mitä? Mä olin menossa, tai siis mun piti pyytää. Ihan tyhmä juttu, ei mitään. Mitä sun piti pyytää? Mun piti pyytää yhtä poikaa treffeille, mut en mä sit uskaltanutkaan ja sit mä päätin, että nyt mä uskallan. Ja... Niin, mut kuka se poika oli? Kai sillä on mitään väliä, yksi vaan. No voi ollakin, jos se on kato se juttu, mikä ei keske. Niin, mut mitä mä sille enää voin? Mä olen kuollut. Pitäisikö mun mennä jättämään sille jotain viestejä johonkin huuruseen peiliin? Tapaa minut tänään keskiyöllä. Ota lapio mukaan, koska mä olen mullan alla. No. Paitsi jos sä menet juttelemaan sille. Kenelle? No sille pojalle. Mut enhän mä edes tunne sitä. Mä kerron kuka se on. Mitä kello on? 5 vailla karva. Se on 6, me ehitän vielä. Minne? Pistä kengät jalkaan. Se poika asuu siinä mun kämpän lähellä. Jos me mennään sinne odottamaan, niin kyllä se kulkee sit joskus ohi. Se on töissä siinä kaupassa, mikä on siinä lähellä. Se jutteli mulle usein. Niin tyyli. Moi, 2:50. Kiitos, hei. Ei. Tule jo. Mennään. Okei, mä juoksen. Tuolla se on. Miltä mä näytän? Ekoini, se ei näe mua. Kauanko sä oot oikein vakoillut tuota raukkaparkaa? Miks et sä kertonut mulle mitään? En mä kehdannu. Se tulee. Sano sille jotain. No mitä? Sano moi, kysymys on Järventie.
Missä se on? No en mä tiedä. Kysy! Ei, anteeksi. Joo? Se nimi on Aleksi. Aleksi? Eiku siis, missä on tuota, mikä se katu oli? En mä muista. En mä muista. Järventie. Järventie. Tiedätkö missä on Järventie? En mä kyllä tiedä. Pitääkö sen olla jossain täällä? Niin, onks täällä sellaista katua tai tietä? En mä tiedä. Sori kun mä häiritsin. Ei se mitään. Ootko sä pahasti kieksyksissä? Löydäks sitä paikkaa? Eikö se oo kisetä? On! Mitä? En oo eksynyt. Oletpas. Olen. Mitä? Olen eksynyt. Ja sä et tiedä yhtään missä tää Järventie on? En. No mihin sä oot menossa? Mitä siellä on? Pyydä sitä treffeille. Treffit? Ei, idiootti! Ehkä sun pitäis soittaa sille kaverille kysyä vähän tarkempia ohjeita. Joo, niin pitää. Onko sulla kännykkää? Joo, on. Eikä ole, nyt se pilaa tän ihan kokonaan. Hiljaa! Mitä? Mun iPod sekos. Tosi kamalaa musiikkia tulee liian kovaa, sen laulajan ääni on ihan hirveä. Onks kaikki okei? Okay? Joo, kiitos. Okei, okay. Moro. Kato mitä sä teit. Nyt se lähtee. No niin, eiköhän meidänkin pitäisi lähteä. Mä oon nolannut itteni niin pahasti, että mä oon punastunut koko loppuelämäni. Ei. No, jäässä sitten. Mä ainakin meen. Moro. Hei, odota. Ei sittenkään mitään. Pysähdy. Pyydä sitä treffeille. Pyydä treffeille. Haluaisitko joku päivä lähteä ulos? Suostu. Okei. Okay. Okei, moro. Eikö se oo kisetä? Jos mä voisin, niin mä löysin sua nyt. Mihin sä meet? Pistä radio päälle. Mulla on tylsää. En mä nyt ehdi, mä menen kauppaan. Onks se vihanen? Sulla on muuten tänään treffit. Miten niin on treffit? Tai siis meillä on. Tai mulla. Meillä ja Aleksilla. Koitapa nyt rauhoittua. En. Hyvä, et meet kauppaan. Tuo sieltä Aleksille jotain syötävää. En. Sun pitää tehdä jotain tosi hyvää ruokaa. Ja sit meidän pitää miettiä, että mitä sä kerrot Aleksille musta. No kun mä en aio kertoa mitään kenestä ja kenellekään. Pitää valita sulle vaatteet ja sit sun pitää meikata. Minkä ihmeen takia? No sun treffit. Niin, mut kun Aleksi pelottaa, kun sä oot noin ankeen näköinen. Sit sitä ei pelota niin paljon, kun sä kuitenkin kerrot sillä aika kummia juttuja. Mitä ruokaa sä teet? En mitään. Niin, mut se tulee tänne syömään. Ei varmaan tule. Tulee. Mä en ainakaan sitä kutsu. No ei sun tarvi. Evelina. Helvetin. 112. Haloo, mua vain on sekopäinen kummitus. Anni? Moi. Tässä on Aleksi. Moi. Tavattiin eilen. Sano, että haluaisit nähdä tänään. Sano! Evelina? Hä? Ei mitään. Sano, että haluaisit nähdä tänään. Haluaisin nähdä tänään. Eiku siis, en. Joo! Joo. Haluaisin nähdä tänään. Haluaisin nähdä tänään. Okei. Okay. Ei kyllä yhtään haittaa, jos sulle ei sovi. Mä en tiedä, miksi mä soitin sulle. Tai siis, sori, unohda. Okei, okay, unohdan. Ei! Haluan nähdä tänään. Tuun 7:00 sun luo. Tulen 7:00 sun luo. Sano. Tulen 7:00 sun luo. Häh? Nähdään. Meillä on treffit. Joo, ihan kiva. Mitä sä naurat? Meille ei kuule treffejä, koska se ei tiedä, missä mä asun. No tietää se. Mä huusin osoitetta sen korvaa niin kauan, että se kirjoitti sen ylös. Se taisi kyllä vähän pelästyä, kun se kuuli ääniä päässä. Se meni jääkaapille ja otti oluen. Meillä on treffit. Et sä voi tietää varmasti, että se tulee. Tiedänpäs. Se pelkää, että sen äiti kuolee, jos se ei tule. Minkä ihmeen takia se jotain sellaista pelkäisi? Et oo
kokouksissa. Sä oot kyllä yksi ihan... Nyt pitää valmistautua. Ota suolatikku. Ei kiitos. Mut ota vaan. Okei, nyt kerrot sille musta. Sano sille nyt jotain. Kerro sille. Mene vessaan. Anni! Sille. Sun piti se... Tää saa kuulla nyt riittää. Mä käsken Aleksin häipyä. Et! Tässä ei oo enää mitään järkeä. Sun piti auttaa mua. Joo, joo, kyllä mä autan, mutta mä en auta sekoittaa ton pojan päätä. Anteeks. Mun pitää lähteä. Ai joo, ei se mitään. Mun pitikin tulla just sanomaan, että taisi olla huono idea. Eikä ollu. Tai mun pitää nyt lähteä. Sä pilasit kaiken! Sä itse pilasit kaiken! Moi! Älä viitsi! Nyt mä oon ikuisesti jumissa täällä. Ei se oo mun vika. On. Mä lupasin auttaa sua ja mä autan sua. Sä et auttanut mua Aleksin kanssa. Se oli se juttu, mikä multa jäi kesken. Mulla ei oo nyt aikaa tähän. Niin, ja mulla taas ei ole muuta kuin aikaa. Mä olen täällä ikuisesti jumissa. Älä! Mä olen kuollut! Hei, anteeks. Mä en tiedä, mikä mua oikein vaivas. Mun ei pitänyt soittaa sulle. Mä en tiedä, mikä mun meni. Joo, mäkään en tiedä, mikä mun meni. Anteeks. Mä oon viime aikoina, jos on tuntunut, ihan kuin mä olisin sekoamassa. Mä en koskaan pyytä sua ulos. Ei sus siis ole mitään vikaa. Sä vaikut tosi mukavalta tyypiltä. Mä haluaisin tutustua sun paremmin. Mä en treffeille pyytää sua, koska... mun pitää mennä nyt. Okei, nähdään. Joo. Sä et halunnut kertoa Aleksille musta, koska sä halusit sen itselleen. Mitä? Älä oo ihan älytön. Kyllä mä ymmärrän. Sä haluut unohtaa mut. Mähän olen kuollut. Mitä väliä mulla on? Älä viitsi. No nyt Aleksi on sun. Lopeta! Aleksi seurustelee. Sehän on vaan hidaste. Eihän sekään haitannut, että Aleksi oli sun kuolleen parhaan ystävän poikaystävä. Aleksi ei ollut sun poikaystävä. Hyvää loppuelämää. Mä en palaa enää häiritsemään sua. Evelina. Hyvästi. Evelina! Missä sä oot? Eve! Mitä? Mä oon pahoillani, jos mä loukkasin sua, mutta sä käsitit ihan väärin. En mä halua Aleksi itselleni. Mä oon pahoillani. Kyllä sä saat haluta Aleksin itsellesi. Mä en saa haluta. Mä oon kuollut. Aleksi seurustelee. Niin se on vaan hidaste. Varmasti sä oot paljon nätimpi kuin sen tyttöystävä. Poikaystävä. Ei ihme, että se oli mun mielestä niin söpö. Anteeksi, että mä oon käyttäytynyt ihan huonosti. Mitä sä löysit mut? No, mä ajattelin, että olis sun tapas tulla angstaamaan sinne, missä sä kuolit. Sori. Ehkä mä oonkin se syy, minkä takia sä jäit tänne jumiin. Miten niin? No,
parhaan ystävän menettäminen ei helppoa. Ja mulla ei mennyt kovin hyvin. Mut sit taas kun sä tulit tänne, niin mä jaksoin nostaa sängystä ylös ja mä sain ehkä uuden kaverinkin. Aleksi vaikuttaa tosi kivalta tyypiltä. Ja ehkä mä sit pikkuhiljaa opin hyväksymään sen, että sä oot... Mut kukaan ei kyllä tuu koskaan korvaamaan sua. Niin. Ehkä mun piti vaan tulla sanomaan hyvästit. Ehkä mun nyt sit pitäis vaan sanoa hyvästi. Kiitos kaikesta. Sä olit mahtava ystävä. Ehkä me vielä joskus nähdään. Kiitos sulle. Kyllä me vielä nähdään. Hyvästi. Hyvästi.